Nelostalo pyrkii löytämään keskinäistä arvojärjestystä. Vittu! Astuakseen sarjakuvan edellyttämään rooliin. Välillä joku on niskan päällä ja joku on altavastaajana. Tässä on Mira. Notso. Me olemme jo menneisyydessä. Ulas! Nyt on raudit itseni tähän siksi, kun mä en voi olla aamupäivällä, niin mä toivon, että tää käydään läpi ainakin. Mä en usko, että nyt niin hirveästi on töitä käydä. Minä näin. Ihan. Mä voin varmaan hihkasta tässä. Kärsimys, tota, mua ensinnäkin niinku, se on nopeasti luettu. Kävelymatkan päässä oleva. Se on toi veri. Tällä näin niinku, se ei musta herätä sen enempää niin pohdin. Toihan on semmonen. Niin, sehän niinku kysymys kuitenkin tuli. Hyvä jätkä. Kun mä sitä katon, se voi olla kysymys jotain. Nuo sijat on asuneet mun naapurissa ihan kiusallaan tehty. Niin, tässä oli tietysti tämmöinen sanotusti toteutettu viinimistu. Mä en tajua semmoista yksinkertaista juttua, kun ihmiset siirtää käjeen. Tänne muovaille käy. Tänne maalaan käy. Niin miksi helvetissä sinne pitää tunkia jotakin pyöriä, kun siellä ei semmoisilla ole edes tämmöisessä hintelässä? Mikään viiva ei loppujen lopuksi viekään paikkaa sille. Okay, olisiko tupakkitalon paikka? Paljon mä oon nyt tuolla aika. Ja että mikä tuo on? Ei tuo. Puita samasta perspektiivistä. Ja ehkä en mä saa ihan selvää pieniä. Onnea. Vielä talo. Voi olla, että keikantaa. Mikä olla jotain lisää? Vihriäteksti ei kuulu teokseen. Minä olen vakuuttunut siitä, että meidät tuomitaan sitä rikoksessa, mikä nyt on käynnissä. Se pitää ruveta kriminaaliksi. Rikos on koko ajan käynnissä. Että se on vaan surullinen podi.